Vittu. Me ollaan Oulun kauppakorkeakoulun pienryhmäohjaajia. Kannattaa mun mielestä lähteä ihan rohkeasti sieltä kotikaupungista vähän kauemmaskin opiskelemaan. Ehdottomasti uudet ystävät ja ei vittu. Terkkuja tuleville. Ei mitä vittu. Meillä on tosi aktiivinen orientaatioviikko. Ei vittu, mä muistan mitä sieltä. Ja nätit puksitytöt. Pienryhmäohjaaja tehtävä ohjeistaa uusia fukseja tähän yliopistoelämään. Sä ei näköjään kuulekaan kuulokkaat torvissa. Kaarlen ikkunalautoja. Sitsejä. Just sua. Oulussa parhaat proot. Eikä se hauskanpito siihen loppu.